Kalifornian puisto. Kes pieniä parkkeen. Hyvät matkustajat. Joukkoliikenteessä on maskipakko. Pyydämme teitä myös ystävällisesti huolehtimaan hyvästä käsihygieniasta sekä riittävistä turvaväleistä asemilla ja matkan aikana. Kiitos. Bästa passagerare. Munchitsmon rådani kollektiivinen.
Andreas Nuoto. Bruno Ciala.
aivan auki jo. Brandbrunnsplatsen. Thank you.
on maskipakko. Pyydämme teitä myös ystävällisesti huolehtimaan hidasta käsihygieniasta sekä riittävistä turvaväleistä asemalla ja matkan aikana. Kiitos.
recording.